Joo, tässä taas. No, natiseeko hallitus liitoksista? Saa nähdä. Lapin keskustan piiri vaatii tässä nyt, että perhe- ja peruspalveluministeri Krista Kiurun SDPn eroa tässä vaiheessa. Ja, että se on Lapin piiri on julkaissut sivuillaan piirikokouksen kannanoton, joka kuuluu, että ministeri Kiurun aika on ohi. Ja tässä on taustalla se no, Lapin matkailun tilanne, että tämä on nyt niin kuin, no, romahtanut täysin ja edessä on hemmetinmoinen määrä konkursseja, jos oikeasti ulkomaan matkailu on täysin se kotimaalta, että mikä määräykset ja muut, maskipakot ja muut vastaavat vähän sekavia ja muita on ollut. Ei ole asiakkaita, ei ole tuloja ja velat ja lainat tulee varmaan maksua jossain vaiheessa. Eli isolla osalla yrittäjistä voi olla tästä talvesta tulee hemmetin kylmää kyytiä. Ja jotain halutaan tapahtua sinänsä, tai ainakin jotain, jota voidaan heittää susille tässä vaiheessa. Tosin tässä on se, että heittääkö hallitus tämän susille tässä vaiheessa. Ainakin tässä on nyt, on ainakin Saarikko sanoo, ettei se tue eikä yhdy tähän vaatimukseen sinänsä, että tässä on vähän keskustalla mielenkiintoinen tilanne, kun keskustan puheenjohtaja niin kuin Anna Saarikko ei halua nyt, että Kiuru eroa sinänsä. Että myöntää kyllä, että Lappi elää matkailusta ja korona no, pisti aikamoisen stopin sille tässä vaiheessa. Mutta katsotaan nyt tässä, että tämä asia pitäisi ratkaista terveys edellä Saarikon mukaan, mutta käytännön järjellä toimien sinänsä. Mutta saapa nähdä tässä, miten tässä nyt käy. Muut puolueet, niin kuin sanoin, että tämä ei ole Kiurun syytä sinänsä ja muuta, mutta no, poliittisesti tämä on vähän mielenkiintoisempi tilanne. Keskustan kannatus on tipahtanut niin rajusti, ja paikalliset poliitikot, niiden on pakko tehdä jotain, jos ne haluaa niin kuin oikeasti pysyä vallassa. Ja osa on niin kuin varmasti ihan huolissaan oikeasti, että mitä hemmettiä tulee tapahtumaan. Varmaan yrittäjät ja kansalaiset soittelee koko ajan poliitikoille, jotka ne on valinnut, että hei, tämä on pikkusen vaikea tilanne. Mä menen konkurssiin, mulla on lainoja maksettava ja muuta, ja mä saan hemmetinmoisen velat, jos jotain ei tapahdu. Siinä voi olla pikkusen poliitikolla, varsinkin jos se on paikallinen, tuntee ihmiset ihan henkilökohtaisesti, voi olla ihan sukuaika ja muuta vastaavaa. Ja siinä onkin vähän mielenkiintoinen tilanne siinä vaiheessa. Eli jotain on pakko tehdä sinänsä. Jos ajatellaan kyynisesti, joo, sehän minä olen, niin tässä vaiheessa ne oikeasti koettaa löytää jonkinlaista, että syyllisyys pitää nyt lohkoa jollekin. Eli mieluummin tällä etelässä oleville ihmisille sitä tässä vaiheessa. Ja olisi se tietyllä, että saadaan toi ainakin heitettyä pihalle, niin jotain ainakin tapahtuu. Eli saadaan se ministeri, jolle sitä syyllisyyttä nyt koetetaan lahdata, että tästä saataisiin ainakin vähän painetta helpottamaan. Mutta onko tämä niin kuin tämä matkailukupla, jota ne on ehdottanut Lappi, että tietyissä kuplissa niin kuin olisi niin sanotusti ihmiset ja muita, niin saataisiin jollain tavalla pelastettua sitä, mutta SDPn kansanedustajat ymmärtääkseni tyrmää tämän sinänsä, niin no, eli nämä matkustuskuplat ja kanavat sinänsä, niin ei ole kovin innostuneita tässä vaiheessa. Saa nähdä oikeasti, onko tämä sittenkin tämä korona, joka kaataa hallituksen. Minusta tämä oli nähtävästi se, joka piti koossa, kun kriisi tuli, niin hallitus pysyi koossa. SDP pystyy ja vasemmisto on lappamaan Euroopan keskuspankin rahaa kaikille kannattajille. Ja velkaa vuorta pystyttiin kasvattamaan ihan, no, en tiedä, loputtomasti ei pysty, mutta ainakin parilla kymmenellä miljardilla nähtävästi tästä. Ja katsotaan nyt, minkälainen loppusumma tulee, kun tämä kriisi välttää. No, siihen menee se luultavasti ehkä vuosi tai pidempään. Mutta Lapin yrittäjät, no, niille on kylmä talvi tulossa ja no, osa yrityksestä jää sitten siihen lumeen ja jää. Katsotaan siinä, että mitä sudet syö siinä vaiheessa. Mutta saako joku ministeri potkut tässä vaiheessa? SDP nähtävästi seisoo tukena. Katsotaan, miten keskusta kestää. Vai onko se niin kuin jäätynyt jo paikalleen sinänsä? Vai tuleeko Väyrynen ja pelastaa? Se olisi kyllä aika hauska juttu siinä vaiheessa. Tässä kaikki. Jatkoi.